Me pyritään nimenomaan tässä viestinnässä ajankohtaisuuteen ja monikanavaisuuteen, vuorovaikutuksellisuuteen ja siihen, että tavoitetaan mahdollisimman moni niin kuin palvelujen kehittäjä, sosiaali- ja terveyspalvelujen työntekijä, päättäjä, lapset ja nuoretkin. Kyllä, ja meillä on tosiaan viestintää kaikilla kanavilla. Työpajat on parhaillaan meneillään, tänäänkin yksi työpaja on meneillään, mutta sen lisäksi myös voi muutkin ihmiset kuin paikalla olevat seurata meidän tapahtumia. Esimerkiksi juuri näitä työpajoja Twitterissä, jossa me ollaan Lapemuutos nimellä ja käytetään aihetunnistetta Lapemuutos. Tässä on tämän päivän työpajan Learning Cafeesta juuri otos. Joo, nimenomaan että tästä ajankohtaisuudesta, että meillä on tämä live-twiittaus, eli tapahtumasta paikan päällä niin kun, sometetaan näitä kuvia ja puheista, esiintyjien puheistakin parhaita paloja, niin tämä on ollut hyvin suosittuva ja tykättyä. Ja ollaan huomattu, että alkuvaiheessa näiden työpajojen, niin me itse viittailtiin kaikkein eniten näistä, mutta nyt pikkuhiljaa niin eniten twiittaavat työpajoihin osallistuvat. Kyllä vaan. Ja myös YouTubessa meillä on Lapemuutos-niminen soittolista. Tämän esityksen näistä painikkeista pääsee sitten aina katsomaan näitä meidän esityksiä. Myös Instagramiin on Lapemuutos totta kai mennyt. Kyllä, tämä visuaalisuus on tämän päivän viestinnässä kaiken A ja O, että työpajojen lisäksi niin erilaista niin kuin tunnelmakuvaa ihmisiä, osaajia tutuksi. Niille, joita tämä meidän työ kiinnostaa, ja niitähän on tosi paljon. Ja sitten nämä meidän Facebook-sivumme, että tässä oli pohjana THL:n lapset, nuoret ja perheet-sivusto, jolla oli, oliko sellainen 4000. Kyllä. Onko se tykkäjiä vai seuraajia? Näitä on. Joo, että tämän kautta sitten, että kaikki ei nyt ihan nollasta aloitettu, että tämän kautta sitten niin kuin ollaan rummutettu tätä meidän ilosanomaamme, ja se on kyllä niin kuin tavoittanut yleisönsä, että on ihan mieletöntä, kun jotakin kuvaa on tykätty niin kuin noin 200 kertaa, vai mitä? Kyllä, ja sitten nämä meidän artikkelit tuolla Facebookissa saa todella paljon näkyvyyttä, että 2-3 000 näkyvyyttä tulee parissakin tunnissa, kun siellä julkaisee. Ja myös ollaan sitten tietysti THL-FI-verkkosivustolla, omalla sivustollamme Lappe täällä näkyvissä, samoin kuin sitten sosiaali- ja terveysministeriöllä on myös tällainen isompi kokonaisuus omilla sivuillaan. Ja heidän sivuilta löytyy myös sitten näitä esitteitä ja materiaaleja, joita kuka vaan voi ladata. Tässä on esimerkkinä kuvassa lapsille ja nuorille suunnattu hankeesite. Kyllä, että meillä THL:ssä on me kaksi viestinnän asiantuntijaa ja ministeriössä on sitten oma tiedottaja, että näillä resursseilla on tätä viestintää, LAPE-viestintää tehty ja kaikki tosiaan THL:n kanavat on myös käytössä, että tämä suosittu THL:n blogikin on, voisiko sanoa, vallattu tähän LAPE-käyttöön, että tämä ilmestyykö tämä eilen? Tämä on tullut tämä blogi nimenomaan. Että kyllä. Erittäin hyvä kanava. Muistatko paljon tässä on niin kuin näitä seuraajia vai onko ne kävijöitä? Kävijöitä. Ja en ole itse asiassa tiedä nyt näistä blogeista tilastoon, mutta kun tämä blogi laitettiin Facebookiin, niin siellä se sai heti näkyvyyttä. Melkein 1 000 siis päivän aikana. Että näitähän kannattaa ristiin käyttää luonnollisesti näitä eri kanavia. Kyllä nimenomaan, että me ei pelkästään viestinnän ammattilaisena niin tuoteta sisältöä, vaan me myös markkinoimme ja ruokimme sitä keskustelua. Ja sittenhän meillä on THL:ssä paljon tätä avointa dataa. Tässä LAPE-hankkeessakin kaikki esitykset viedään tänne SlideShareen, josta ne sitten löytyy LAPE-muutostunnuksella kenen tahansa katsottavaksi. Ja samoin sitten Julkarissa, joka on valtionhallinnon avoin julkaisualusta, mistä voi ladata kuka vaan näitä julkaisuja, niin siellähän meillä on myös aika paljon aineistoa. Tänään on juuri tullut tämä lastensuojelun laitoshoidon kasvatukselliset ja kuntouttavat orientaatiot ja niiden vaikuttavuus työpaperi. Se on sieltä kenen tahansa julkaistavissa. Kyllä, ja tässä vähän lisää tunnepaloja meidän työpajoistamme, ja mediassahan tapahtuu muualla kuin THL-medioissa, eli tässä on pari otantoa niin kuin Helsingin Sanomien verkkosivuilta lastensuojelusta, syntyy silloin tällöin keskustelua, ja oliko tämä toinen
tai englanninkielinen, mistä sitä tämä olikaan. Tämä Helsingin Sanomat on pääkirjoitus, mutta usein meillä on siellä mielipiteitäkin. Joo. Ja tässä on taas sitten Dublinin suurlähetystössä ollut meidän edustajamme kertomassa näistä neuvola-asioista, niin kaikki tällaiset me ongitaan ja laitetaan meidän kanavia pitkin eteenpäin. Kyllä, että juuri sitä, että kokoamme, välitämme yhteiseen, niin kuin, yhteistä tietoa tästä lasten, nuorten ja perheiden palvelujen kehittämisestä. Joo, eli tervetuloa tänne lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelman sivuille THL:ään.